tehdä niin sytytyksen säätö ja niin sanottu sytytyksen säätömerkki. Että yleensä sytytyksen säätö onnistuu. Meillä käytetään 0,30 0,40 väliä. Tässä on 0,30 pahvi ja mä käytän itse pahveja ja katsotaan. Ja se on just sopiva väli tässä 0,30. Niin sytytysmerkin teko, ja tarkistetaan, että sytytyskohta on semmoisessa paikkaa, kun täällä on merkki, tehdään tänne. Täällä on merkki tehty ennakkoon, ja se on tuossa paikalla. Nyt katsotaan, että se menee oikeaan paikkaan. Eli tämän merkin, mä ajan tämän merkin voi ajaa mihin vaan täällä, mihin itse haluaa, mistä pystyy tarkistamaan. Tämä on sytytyksen merkki, milloin sytytys tapahtuu. Ja mä yleensä ajan sen tähän, onko tämä nyt ensiokäämin eteen, eli tässä magneetin, ensimmäisen ajosuuntaan näiden magneetin taakse tulee yleensä merkki, ja se ajetaan tämän keskimmäisen tämmöisen käpälän etureunaan. Yritetään näyttää. Me katsotaan stropolla se merkki, varmistetaan, että sytytysmerkki todella on siinä, missä sen pitää olla. Ja stroboskoopilla kun katsotaan, niin silloin pitää olla tulppa maadotettu, ja aina kun pyöritetään moottoria, niin tulppa pitää lyödä maihin, ettei tule liian tänne. Tulee aikamoinen jännite, niin se ei voi vaurioittaa monesti puolaa. Koskaan ei saisi työntää ilman tulppaa moottoria eikä pyörittää, että se kipinä tulee. Eli nyt katsotaan parakodilla. Pyöritetään, meillä on kierroksia varmaan joku semmoinen 2000-2500. Normaalisti talvella käytetään kuin mittarit, ajotietokoneen mittarit ei ole käytössä, niin mulla on tänne ylös laitettu sille paikkaan, niin mä pystyn katsoa sen kierrosluvun tulpan johdosta, mikä on todellinen kierrosluku. Ne on nyt mennyt, nyt ei ole mittaria käytössä, niin yritetään pärjätä tälle. Ja tässä on niin kuin hyvä sitten muistaa se, että kuivaa moottori. Että jos kasataan moottori, niin kannattaa laittaa ne öljyt sinne sisään. Tämä on nyt ajojäljet tämä moottori. Ja täällä on öljyt jäljellä, eli kuivaa moottoria ei kannattaisi hirveän kauan pyöritellä. Se ei tee hyvää. Eli sitten jonkun verran öljyä sinne. Mutta tämä tehdään, mä teen tämän niin avatessa ennen kuin mitataan palotilla, koska silloin kun se automaattivaihteisto öljyllä palotilan tilavuutta mittaa, niin sinne jää aina öljyä ja sitten tässä on aikamoinen öljysumu sen jälkeen. Ja nyt me merkki tässä nyt näytti olevan kohdallaan. Me voidaan ottaa sitten siitä. Tehdään tähän niin tässä paikallaan, me ei tarvitse moottoria oikeastaan ottaa irti. Se pannaan mittarit pois ja laitetaan heittokello tänne koneeseen. Pystytäänkö kuvaamaan tää tästä vai pitääkö sitä ottaa pöydälle? Eli otetaan sitten pöydälle, jos kuva tulee huono. Eli tänne laitetaan telineet paikalleen. Ja itse tehtyjä laitteita näissä aika paljon joudutaan käyttää. Ja jokainen voi käyttää mielikuvitusta ja tehdä sen hyväksi havaitsemallaan konstilla. Tämän voi tehdä irtojalallakin ulkopuolelta. Eli irtojalalta tarkoittaa tämmöistä säädettävää, missä on magneettijalalla varustettua kelloa. Ja polkupyörän pinnasta tehdään tuo piikki sinne. On just oikeanlaiset kierteet. Nyt kun meillä on tässä, yritetään vielä taskulamppu. Merkit kohdallaan, niin nyt me haetaan tästä ja katsotaan, että kello toimii eikä juvita missään, niin haetaan yläkuolokohta. Ja nyt meillä on mäntä ylhäällä. Ja mäntä on ylhäällä, niin me nollataan kello. Ja nyt me ruvetaan sitten pyörittää taaksepäin, koska nyt me ollaan yläkuolokohdassa ja me katsotaan, kuinka paljon aikaisemmin ennen yläkuolokohtaa sytytys tapahtuu moottorissa. Ja fikkari on hyvä käyttää, koska tämä on vähän pimeä paikka, niin me käytetään ja lasketaan 1, 2 ja mä katson täältä ja te näette sieltä paljon, koska nyt on merkit kohakkain. Ja meillä on semmoinen sytytys kuin 2,8, vähän vajaa, mutta 2,8 puhutaan. Ja tää on ihan vakiokiilalla oleva ennakko 0,30 välyksellä, eli puolan ja vauhtiperän välillä. Eli 2,8 voidaan vielä tarkistaa. 1, 2 ja 2,8. Ja merkit on kohakkain. Eli näin me saadaan sytytysennakko, joka on 2,8 asteessa. Tämä sama ennakko on muistaakseni
27 astetta. Ja mä oon mitannut valmiiksi, mä kävin seinältä lunttaamassa, koska aste on aina tarkempi kuin tää milli, mutta sit kun oppii millille mittaa, niin tää on paljon nopeampi. Selvä. Me voidaan panna vähäksi aikaa taas poikki, niin saadaan koneet irti, niin ei tarvitse katsella näitä meidän koneiden siirtoja. Kohta palataan asiaan. Nyt ollaan sitten tullut pois tuosta sytytyspenkistä, että vähän pätkittiin tässä, ettei tarvitse teidän katsoa, kun me riisutaan varusteita irti moottorista. Mutta tässä väliin mä heitän semmoisen, että missä kannattaa olla tarkkana. Eli tässä on tämmöinen tulpanjohto. Ja näitä kannattaa mitata, koska tässäkin on semmoinen tulpanjohto, mistä mitattiin lomimittarilla. Ihan yleismittarilla pystyy mittaamaan, että onko kontakti kunnossa. Tämän pitää olla sillä lailla, että kun tämä on kiinni puolesta tai irtonaisena, niin tästä tulee ohmilukema läpi. Ja esimerkiksi tämä mittari näyttää sillä lailla, että tässä ei ole kontaktia jostain syystä. Ja se on yleensä, se vika on siinä, että ja tässä tulee kipinä, kun pyöritetään, mutta se häiritsee sitten sitä moottorin käyntiä määrätyllä kierrosluvuilla. Ja tämä ei anna minkäännäköistä lukemaa siitä. Ja tämä syy johtuu siinä on syy, että tämä on vedetty tämä, se voit ottaa vähän lähemmäksi, tämä tulpan jouse, mikä tulee tulpan päähän, tämä jousikierrokka, mikä menee johdon läpi, on vedetty vinoon. Ja siellä ei ole kontaktia suoraan siihen lankaan, eli se vaatii sitten kipinän. Tämä kipinöi nyt parissa paikkaa ja silloin tulee tiettyjä ongelmia. Toi aina pitää saada tuo ohmikontakti aikaiseksi. Eli nyt kun me pannaan tämä pois ja otetaan semmonen, mikä toimii, niin pannaan nämä ohmiluvut, näytetään miten ne pitää toimia. Mä näytän tuosta mittarista ja pannaan maihin toinen. Toinen pannaan, tuonne otetaan magneetit vielä pois, vaikka niin häiritse lukema. Niin täällä näkyy heti, että lukema löytyy. Äsken ei löytynyt, näytti nollaa vaan. Ja tämä on se, eli tässä pitää tämän 6046 tämän vastustan puolan vastus. Tämä on ihan kunnossa. Ja sitten voi vielä heilutella täältä. Ne on monta kertaa silleen, kun sä lähdet heiluttaa, niin tämä lukema ei saa häipyä tuosta mittarista. Silloin sulla on kontakti kaikkia ok ja kipinä on hyvä. Ja joskus voi olla myöskin täältä päästä löysällä. Tämä kannattaa kiristää. Siinä kannattaa käyttää pikkasen jonkunnäköisiä apuvälineitä. Eli mä oon käyttänyt ihan pihtejä. Se on terät ja varovasti painaa johdosta ja kääntää sen niin kuin se on kierteellä kiinni tuolla tässä. Ja siellä kannattaa silloin kuuden johdon laittaa, niin kannattaa käyttää vähän liukastetta jotain CRC-tä VD40 siinä päällä, niin menee paljon helpommin perille. Sama kuin tässä tulpahatun asentamisessa. Siellä on myöskin täällä tulpahatussa tämmöinen jousesta tehty terävä reuna, joka kannattaa pyöristää, koska tämä takertelee tuohon kumihattuun ja kiusaa sitten, kun sitä pitää työntää takaisinpäin. Ja siinäkin käytetään rasvaa täällä kumihatussa, kun se työnnetään tänne sisään. Mutta helpottaa, kun tämän terävän reunan pyöristää. No niin, se oli varmaan selvä sitten tämä asia. Ohmimittarit otetaan pois. Pannaan tuohon. Ja lähdetään nyt mittaamaan sillä lailla. Me palataan tähän sytytyksen säätämiseen siinä vaiheessa, kun mennään nämä kone. Puretaan semmoisessa järjestyksessä, kun minä sen teen, ja sytytykseen sitten siirrytään, kun ensin mitataan ajoitukset, seuraavaksi sitten mitataan palotilat ja kanne.